Moi, mä oon Julian Naskali Järvenpäästä. Mun PDG-numero on 721918 ja mä haluan toivottaa jokaiselle freebajalle hyvää joulua. Morjes, mä oon Roy Takala 80564, Prodigy Disc Street -timin jäsen, ja mä toivotan teille kaikille hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Morjesta vaan kaikille. Mä oon Tuukka Partanen Prodigy Street -tiimistä ja haluan vaan tällainen videon muodossa toivottaa teille kaikille hyvät joulut ja uudet vuodet. Hola! Olen Milli Sparttimaa, 80565. Mä oon Suomen Prodigy Disc Street -tiimin jäsen ja mä haluaisin toivottaa teille kaikille ihanaa joulua ja huippu-uutta vuotta! Moro, mä oon Mäkisen Nestori ja mä haluaisin toivottaa kaikille kassafripaajille hyvää joulua. Moi, mä oon Pauli Järvenpää Prodigy Street -tiimin jäsen Tampereella. Toivotan kaikille oikein hyvää joulua. Morjesta! Mä oon Anton Koiviston Järvenpäästä. Haluaisin toivottaa teille kaikille oikein hyvää joulua. Ja täällä ei ole yhtään kylmä. Treenit jatkuu. Petri moi! Hyvää ja rauhallista joulua. Ja huikean mahtavaa uutta vuotta 2017. Hei! Ei vieläkin. Morjesta! Se on Tuhkasen Riku 65563 Prodigy Street -tiimistä. Seurana edustan Riihimäen Frisbee Golf ry:tä. Toivottelen teille kaikille hyvät joulut ja hyvät uudet vuodet. Juni moro! Hyvää joulua kaikille freebaajille. Morjesta! Mä oon Joni Tuhkanen 65346 Prodigy Street -tiimin kapteeni Riihimäen Frisbee Golfin seurasta ja tuli täytyy toivottaa teille oikein hyvää joulua ja menestystä kaudelle 2017. Hyvää joulua ja hyvää frisbee-spirittiä toivottaa meikäläinen sekä Prodigy Disc Street -tiimi.